Mä oon tällä hetkellä suorittamassa psykoterapian perusvalmiuksia tuolla Riverian kesäyliopistolla. Minä opiskelen tällä hetkellä niin kuin työn ohessa, eli se onnistuu työn ja opiskelujen yhteensovittaminen todella hyvin kyllä. Koulutus on hyvin monipuolinen sillä tavalla, että siinä käydään läpi aika laajasti nämä psykoterapian niin kuin eri osa-alueet, eli suuntaukset. Sitten se koulutus on ollut myös niin kuin hyvin ammattitaitoista ja monipuolista, että kyllä ne seminaarit on ehkä antoisinta osaa, että ehkä ne kirjalliset tehtävät on sitten siinä sivussa. Mä arvelin, että mä saan tosi paljon tästä niin kuin omaan työhön. Et kun teen asiakastyötä, niin mä saan uutta näkökulmaa ja mahdollisesti osaan niin kuin syventää sitä omaa osaamistani. Tavallaan se teoriapuoli ja sitten se käytännön puoli niin kuin kulkee käsi kädessä tässä. Mikä niin kuin näissä opinnoissa on ehkä merkittävin juttu mulle ollut, niin on se, että mä oon saanut niin kuin vahvistuksen sille, että jos mä lähden opiskelemaan psykoterapiaa tästä nyt sitten niin kuin yliopistoon, niin mä oon löytänyt sen oman niin kuin suuntauksen. Ja mahdollisesti myös niitä lisäosia, mitä psykoterapiassa voi niinku opiskella niinku sitten jatkossa myös siihen suuntaukseen liittyen. Kuka haluaa lähteä opiskelemaan tätä näin, niin tämä on kyllä todella, todella hyvä koulutus ja tämä antaa todella hyvät niinku lähtökohdat sitten tavallaan niihin yliopisto-opintoihinkin kyllä. Että sitten on tavallaan itsestä kiinni, että miten paljon sieltä saa sitä, mutta mä oon saanut tosi paljon.